No niin, kuulkaas nyt ihmiset, mä olen nyt vähän niinku päättänyt asioita ja mä päätin, että hei, miksi mä juon ikävän makusta kahvia? Niin. Mä nyt semmosen asian on päättänyt, että miksi mä juon ikävän makusta kahvia? Ja mä ajattelin, että nyt tehdään semmonen tästä, että maku ja kaikki mahdolliset testivideot tehdään tästä nyt. Mulla on tuolla kahvia, mä kävin äsken lähikaupassa. No vähän pepsiä. Pepsi-labelationia haettiin vähän pepsiä käytiin hakee hiukan ja sitten haettiin kahvia, koska se on yllättäjä loppuu tästä asunnosta. Joku sitä täällä vaan tuntuu juova. En tiedä ketä se on, mutta joku juo. Ja mä nyt ajattelin kerrankin, että perkele, mä en osta huonoa kahvia. Miksi minä teen elämästäni hankalampaa? On päivän kuumottavin kysymys. Niin tästä johtuen ajateltiin, että ostetaan kerrankin semmoista kahvia, mikä maksaa paljon, koska eikö se ihmiset sillä lailla mene, että jos joku maksaa paljon, niin se on automaattisesti parempaa kuin se, mikä maksaa vähän. Ei se välttämättä aina mene tälläin, mutta katsotaan ne meneekö se näin. Testataan ihmeessä nyt ihmiset, sit tää homman nimi. Mikä on tää homma nyt sitten, eli katsotaas kohta mikä kahvi sieltä on tullut. Ja luonnollisesti täällähän ei mitään mittoja käytetä, kaikki tehdään omasta päästä, koska se on kivaa. Ja mä en jaksa käyttää mittoa. Elikkä meillä on nyt tämmönen kuin Löfbergs Jubileumi. 100% arabica medium roasti. Ja sitten siinä on elegantti kahvi hedelmäisellä aromilla ja jonkinnäköisellä makeutuksella. Ja katsotaas nyt, että onko se hintansa väärtti se kahvi. Ja vähän pepeä. Vähän pepeä siitä. Koska pema. Pepsi on kiva makusta. Pepsi on kiva narkata kahvin ohella. Eikö se näin mene? Eikö se kuulkaas näin mene se asia, että sitä on kiva narkata. Jotain täytyy saada narkata. Kädet oikein tärisee, kun on niin innoissas, kun pääsee taas Pepsiä vetää. Ai. Pepsi. Kyllä se Pepsi pitää ihmisen tiellä, niin kuin minunkin selvästi pitää. Kyllä se vaan näin mennään, kuulkaas. Ei se elämä maistu elämältä ilman Pepsi Maxia. Noi, ja sitten otetaan tää Löfbergs tästä auki. Ai, mikä? Mitä helvettiä? Holish! Tää on paha. Mulla lähti tästä, ei kynsi sentäs, mutta kynsi lakka lähti. No ei kai siinä sitten, pistetään uudet tilalle. Nonni, Löfbergs tästä auki. Vaikuttaa lupaavalta, hyvin ilmatiiviisti pakattu hienosti. Hieno pakkaus. Vaikuttaa lupaavalta. Noniin. Joo, saadaanko tää auki? Mua nyt vähän ahistaa, kun lähti tosta tuo kynnestä tuo lastaus. Haju! Mikä? Meni nennään. Vaikuttaa ihan lupaavalta. Ihan niinku oikeesti vaikuttaa ihan semilupaavalta. Ei haise kompostilta. No niin, sit pistetään sitä jonkun verran tänne. No, mennäs nyt. Kunnolla! Ei noin paljon. No. Älä nyt kauheeta annosta ota. No ei kai. No sit se menee. No oho. No nyt meni kauheesti. Noin, omasta päästä. Löfbergillä tuli sitten hintaa semmoset. Mitä sille nyt tuli hintaa? Oliko se melkein 6 euroa tuosta lähikaupasta? Salessa kävin. Niin semmonen hintalappu sitten tuli Löfbergille.
Joo, sitä meni nyt kauhea annos sinne keittimään, mutta ei se mitään, mä otan aina kaikkea kauhea annoksen. Se on ihan tuttu juttu meikäläiselle, kauheita annoksia otetaan aika paljon. Täällä asunnossa otetaan kauhea annos kaikesta, kaikesta aina paljon. Kunnolla. Hetkinen, täällä on jotain vanhaa skeidaa täällä. Ei anneta sen pilata tätä meidän makuelämystämme. Ja sitten otetaan tästä uskollinen, ettei totuus unohdu kuppi, niin kuin mä oon sen nimennyt. Tämä on ettei totuus unohdu kuppi. Mä oon vähän semmonen ihminen, joka elää omassa pienessä tynnyrissään täällä mielenterveysasuntolassa. Mä en paljon joka kattelee tuota maailman menoa, kun mua ei oikeesti niinku kauheasti kiinnosta. Mutta ei siitä sit yhtään sen enempää, mutta sen takia mulla on tää ettei totuus unohdu kuppi. Koska se saattaa muuten unohtua, kun minä en maailmanmenosta hölkäsen pölöistä ei kiinnostele. Mulla on tosiaan tuo... Ei mulla oikein kiinnosta nää asiat. Mulla on edunvalvojakin jopa. Weiki. Enkä osaa. Ne asiat, mitä meikä osaa, niin on semmoisia asioita, mitkä ei ole niinku välttämättömiä perusmaailmassa selviytymistä varten. Mutta ehkä ne on sitten tarpeellisia jossakin toisessa maailmassa ne taidot, mitä meikä osaa. Kun en mä, eihän se, kuka se nyt oli, Einstein tai mikä liekää, niin eihän tainnut osata kengänohjaussolmia. Hän keskittyi olennaiseen. Mä oon vähän... No en mä en mikä Einstein on, en tietenkään, mutta mä oon vähän samankaltainen, että mä keskityn erilaisiin juttuihin. Mut joo, hittaastihan se sieltä tulee tuo tuote. Et en tiedä sitten, että mitä... Että mitä jutusteltavaa tässä nyt oikein keksis sitten, että parta varmaan pitäisi ajaa ja... Tilanne on hiukan parempi, mitä se eilen oli. Mä en jonkin sortin avautumisvideon tein siihen, mutta en mä usko, että se ketään niin kamalasti kiinnostaa. Mutta jos kiinnostaa, niin ihan hieno homma. Hieno homma, että kiinnosteli. Voidaan sitten tehdä niitä avautumisvideoitakin joskus lisää, jos joku niistä tykkää. Mä oon koittanut pitää tämän kanavan semmosena mahdollisimman positiivisena, että tää olisi mukava katsoa, mutta kun eihän se elämä aina mene sillai. Ja se on sitä aito se kanava. Oho, kuka olisi uskonut. Joku tässä nyt niinku on vialla. Joo, se tulee yli. Kauhea annos. En tiedä saadaanko meistä kahvia nyt sieltä ollenkaan. Toivottavasti saadaan, niin meikä tekee sit makutestaukset tosta noin. Tosta noin sitten. Ja ahdistaa tuo kynnen tilanne. No, ahdistaa jotkut muukin asiat, mutta ei niistä enempää sitten. Aina joku ahdistaa, mutta keskitytään mukaviin asioihin. Esimerkiksi sen kahvin testaamiseen seuraavaksi. Saadaan vähän tänne. Ei se nyt ihan tyhjää mahaa mene. Yleensä mulla menee se kahvi tyhjää mahaa. Se aiheuttaa semmoisen tietynlaisen reaktion, mutta kun siihenkin on totuttu. Kun ihminen on semmoinen, että se tottuu aina kaiken näköisiin asioihin. Tottuja. Ihminen on tottuja. Vaikka se olisi epämukavakin se asia, niin siihenkin se sitten lopulta tottuu. Ja saattaa jopa alkaa tykkäämään siitä. Tosi, psykologia itse asiassa aika mielenkiintoista. Mä oon joskus ajatellut, että psykologiakin itse asiassa kiinnostelee meikäläistä. Lähinnä niin kuin omankin pään takia. Että se on mielenkiintoinen keissi. Että tuo voisi psykologiaa ihan tehdä duunikseen, mutta no, katsotaan mitä tässä tehdään. Tää mun kanavani nyt ei oikee. Ota vielä tuulta siipiensä alle, mutta minä en perkele lopeta videoita, eikä meistä mä nautin tästä. Joo, tää nyt on vähän juntturassa, otetaan tästä. Noi, saadaan tää Löftbergs testo. No se on, joo. Mulla meni vähän päin brinkkalaa tuo purujen laitto, mut ei se mitään, täällä on vähän sitten tuota puruakin mukana. Saadaan tehokkaampi vaikutus siitä. Toivottavasti ei tule makuhaittoja. Joo,
No niin, eli koitetaan, jos saataisiin tästä testattua sitten, että saadaan nyt sitten tämä väite, että jos joku maksaa enemmän, niin se on aina parempaa, niin saadaan se nyt sitten testattua. Vai mitä, Flandre? Onko näin? Hetki pieni, mulla on tässä tää prosessi käynnissä. Oho. Hyvänen aika, tähän on ihan hyvää. Jos ei siellä olisi tuota purua seassa, niin perkele, tätähän joo. Hetkinen, odottakaa vähän jälkimaa, kun tulee. Hei, ei tää oo pahaa. Löfsbergs Jubileum Medium Roast. Elegant coffee with fruity aromas and rounded sweetness. Roast level on niinku 3. Ja jos arvosana-asteikko on 5, eli lähdetään 1-5 arvosana-asteikolla, niin kyllä mun täytyy nyt antaa tälle... Kyllä mä annan 4 tälle. Ei tuu yhtään kompostin makua tai mitään tupakan makua tai mitään vastaavaa, että kyllä tää nyt on 4 tapaus. Tää on niinku 4/5 tää kahvi. Tää on melkein 5, mut kyllä tää 4/4 saa. Hei, tää on oikeesti aika hyvää tää kahvi. Mä taidan siirtyä ihan tähän nyt sit seuraavaksi, tähän kahviin. Että suosittelen ostamaan semmosen videon, josta nyt sittenkin tällä kertaa. Kattokas, kun kyllä työttömällä on aikaa kuvata videoita niin saatanasti, niin nyt sit niitä kuvataan. Kuvataan sit vähän videoustia. Mutta joo. Sitten tulee vielä lisääkin täältä, ehkä. Tää meni nyt tukkoon, kun mulla meni vähän päin trinkkalaa tämä juttu täällä. Mutta ei se mitään, ei anneta sen häiritä meitä. Mä toivotan kaikille oikein hyvää perjantaita täältä mielenterveyskuntoutujen asuntolasta suuntaan, täältä se Aiton tyköä. Toivotetaan kaikille oikein hyvää perjantaita, jos tänään on perjantai, todennäköisesti on, en oo ihan varma. Mutta mä jatkan nyt tämän kahvin nautiskelua tässä. Tää on siis oikeesti nautinto. Nyt on aika hyvää. Hoidetaan tämä pussin. Hetkinen. Aha. Joo. Joo, no tuollahan se on. Niin, eli hoidetaan tämä pussin uudelleen käyttöpotentiaali kunnolla. Rullataan se tänne ja käytetään tämmöstä glemmariklimmaria. Ja laitetaan se tohon. Noin. Nyt se pysyy parempana. Koska nyt on aika hyvää kahvia. Melkein tekee mieli antaa sille 5, mutta mä taidan pysyä siinä 4. Mut hei! Hyvää perjantaita kaikille!